No niin, päivää. Tuossa on tuommoinen nopea testi, eli ei ole minkäännäköistä akkua, pelkkä yleismittari, piuhotettu suoraan plussaan miinukseen. Siinä on sitten se MPPT ja nopeasti vaan laitettu kiinni tuohon turbiiniin. Ja akkuporakoneessa on vaan kumilurtsa kädessä, että en vielä suoraan millä kuusiokolalla tuonne sisään, koska huomasin, että tämähän pirullainen jarruttaa, jos tulee ylijännitettä. Eli vetää nyt ensimmäisenä tuossa näkyy, että tuolla ykkösvaihteella tämä on 350 kierrosta. Pyörittää sitä. Ja mittari nousee tuonne 8 volttiin. Ja lukee tuo sarke päällä, eli niin sanotusti lataa. Sitten lyhyvä kakkosvaihe. Ja speksissä lukee, että tämä on 1350 kierrosta. Ja 800 on se tämän 800 kierrosta niin kuin se oikea kestonoppeus. Niin viettähän pikkusen annetaan sille vauhtia. Lähtö karkku. Se jarruttaa niin paljon, että ei pääse. Äsken tuossa toisella kädellä pein turbiini kiinni ja painon tulen, niin silloin kun on 14 volttia, niin koneessa syttyy tuo unloadi ja sitten se jarruttaa tätä turbiini. Eli jos jännite nousu on liian korkeaksi tässä MPPT-säätimessä, niin se automaattisesti jarruttaa turbiinia. Eli näin sitten ei säre itteensä. Eli silloin se takaisin kytkee niinku tuolta nuo oikos sen nuo käämit ja ei tule sitten ylijännitettä. Eli semmonen on tässä tämä jarru ja tässä ei niinku sitä ulkoista jarrua sitten olevinna tarvi tai ulkoista kuormaa erikseen. Mutta pitää kokeilla vielä akun kanssa, miten tämä homma roilottaa. Mutta tässä oli tämmönen pikatesti ihan akkuporakoneella ja tuolla yleismittarilla pelkästään. Mutta laitetaan vielä tuo akku tuohon kiinni toisella kertoa ja katsotaan, että miten ne tulokset muuttuu. Palataan. Kiitos.